Ovi roikkuu. Lukko on jumissa. Tässä on seinässä kananmunan kokoinen reikä. Täällä on joku hutmassun naula. Toisen. Räystäät menee maalaukseen. Tää piippu on ihan umpiruosteessa. Katos hei, mikä on se huovan tilanne katolla. Tää menee kaikki vaihtoon. No niin, huomenta. Huomenta. Miltäs nyt vaikuttaa? Te olette sitä aika tarkkaan tutkinut, että varmaan tehdään sopimus pois. Joo. Siis siinä olisi pojalle niin paljon pikkumurheita. Ja 140 markkaa kuukaudessa on aivan liikaa. Joo. Näkemiin.